Siis mä oon Paldani Eine ja opinto-ohjaaja Riveriassa ja ollut näissä väyläasioiden kehittämisessä mukana ja väyläopintokoordinaattori Riveriassa. Ja siis meillä oli tarkoitus nyt vähän syventyä tarkemmin siihen tietojen käsittelyn koulutusohjelmaan ja myöskin sitten siihen väyläopintoihin, mitä se pitää sisällä. Eli meillähän tuo info oli silloin jo joulukuussa muistaakseni työelämäpäivän yhteydessä ja Sanna oli myöskin siinä paikalla ja nyt sitten tosissaan voidaan sitten kysellä myöskin tarkemmin ja käydä tarkemmin läpi, että mitä se oikein tarkoittaa tämä ihan konkreettisesti, jos näihin opintoihin lähtee mukaan, niin haluatko Sanna esitellä itse itsesi vai esittelenkö minä sinut? Meinasi jo mennä vauhdilla sekin asia. Se on ihan käy kumpi vaan, että voin esitellä itseni. Hei vaan Joo. kaikille, Sanna Kukkasniemi olen ja Karelia ammattikorkeakoulusta tulen ja toimin täällä tietojen käsittelyn koulutuksessa opinto-ohjaajana ja lehtorina, että opetushommia kuuluu myöskin sitten minulle. Ja mukana on täällä myöskin Meriläisen Leevi, tai sitten Leevi päästä viimeksi mukaan. Leevi on ihan aito tämmöinen malli näistä tämmöistä väyläopiskelijasta, eli on niin sanotusti vuoden väylässä, eli tekee ensimmäisen vuoden opintoja täällä meillä, mutta on vielä sitten kirjoilla sitten siellä Riveriassa opinnot, mitä täällä sitten tulee, niin tulevat osaksi myöskin toisen asteen tutkintoa. Ja Leevi voi sitten itse myöhemmin kertoa lisää. Mutta sovittiin myöskin Einen kanssa, että tässä tämä alku menisi enemmän tämmöisenä diasulkeisena niin sanotusti, että esittelen näitä infoja, käydään vielä läpi tai niin kuin tätä meidän koulutusta ja mitä se väyläopiskelu meillä tarkoittaa. Ja toki saa kysyä siinä välissäkin, huutakaa minulle perään, mulla tässä Teamsissa ei nyt hirveästi asioita näy, niin keskeyttäkää minut, mutta sitten varsinkin siellä lopussa niin voidaan sitten vapaammin keskustella ja vaikka palata näihin kalvoihin, jos sieltä löytyy jotakin. Joo, ja chattiäkin voi hyödyntää, että mä voin tässä vaikka sitten seurata chattia, kun Sanna jakaa ja kertoo sieltä. Hyvä. Tehdään silleesti. Hyvä, kiitoksia. No niin, lähdetään eteenpäin. Eli tutkinto, jota nyt esittelen tässä, mikä meiltä tarjotaan ja mihinkä sitten valmistuvat opiskelijat, kun meille tulee opiskelemaan, niin on tuo radenomitutkinto AMK-tasolla ja sitten tietojen käsittelyn koulutus. Eli kuuluu näihin liiketalouden ja sitten BBA-tutkintoihin. Ja 210 opintopistettä on se vähimmäislaajuus, jota tulee suorittaa. Sinne kuuluu meillä tämmöisiä pakollisia ydinosaamisen opintoja, sitten on täydentävä osaamisen opintoja. Ja niistä kohta vähän karkealla tasolla lisää. Jos tämmöisen niin kuin normiopiskeluaikaan haluaa opiskella, niin se kestää 3,5 vuotta. Sillä tavalla on laskennallisesti laskettu, että aika riittää. Ja yksi, mikä tässä väylässä on semmoinen hyvä puoli, niin jos lasketaan yhteensä se toisen asteen tutkinto ja sitten tämä ammattikorkeakoulun tradenomitutkinto, niin jos väylään lähtee, niin niiden yhteinen suoritus aika lyhenee. Vaikka käytetään enemmän kuin 3,5 vuotta, niin sitten kuitenkin niin kuin niiden kahden tutkinnon tämmöinen normiopiskeluaika tiivistyy ja nopeammin pääsee sinne työelämään. No, koulutusalana ollaan täällä ammattikorkeakoulukentässä niin ainoa luonnontieteiden alan edustaja, että huomaa aina itse, että välillä miettii, että mihin me kuulutaan, kun meidät liitetään sinne tieto- ja viestintätekniikan puolelle ja sitten meidät taas tuon tutkintonimikkeen puolelle sinne liiketalouden puolelle. Tämä yhdistää molempia ja se ihan oikea laissakin määritelty koulutusala, niin on se luonnontieteiden ala. Ja niin se on tuolla yliopistomaailmassa, luonnontieteiden alaan kuulumme siellä.
Ja koulutus siis tietojen käsittely. Tuossa 3 alaotsaketta, jotka sitten ovat ne täydentävän osaamisen opinnot, joita me tarjotaan, ja niistä myöhemmin sitten lisää. Ja tämä tuntuu nyt hölmöltä, jätin sen tänne, että olet mahdollista opiskella verkossa koko tutkinto tässä nyt korona-aikana, että tämä ei ole kellekään mitään uutta tämä etäopiskelu. Kaikki olemme joutuneet sen kokemaan ihan sieltä ykkösluokasta peruskoulusta lähtien, mutta meillä siis edelleenkin se on semmoinen tietynlainen etu. Esimerkiksi väyläopinnoissakin, jos ajatellaan, että on vaikka siellä Riveriassa sitten omia opintoja vielä kesken, jossa tulisi olla läsnä, jos ei olisi koronaa, niin sitten on mahdollista sitten kuitenkin etänä hypätä näihin meidän opintoihin. Että meille se on siis ollut yli 10 vuotta jo semmoinen niin kuin meidän vakiokäytäntö, jota me on tarjottu, ja hyvin moni opiskelija meillä on siihen tarttunut, että käytännössä meillä opiskellaan etänä. Mutta koulullekin on saanut aikaisemmin tulla. Ja tuostapa tiedätte, minkälaista se etäopiskelu nyt käytännössä on, mutta kollaborateja hyvin paljon käytetään meillä. Teams toki on tullut nyt tässä myöskin mukaan, mutta toi kollaborate on tämmöinen Moodlen liitännäinen etäyhteistyöskentelyalue. Ja minun henkilökohtainen mielipide on, että se on minusta kätevämpi opetukseen. Ja luulen, että kollegat ovat samaa mieltä, aika paljon kollaborateja kuitenkin edelleenkin tietojen käsittelyssä käytetään. Mutta Teams on myöskin mukana. Zoomia meillä ei ole täällä, mutta niin sekin on sillä tavalla tuttu. Ja niitähän otetaan sitten käyttöön sen mukaan, kun organisaatio päättää ja valitsee ja mitä sitten itse koemme, että on hyviä. Se, mitä meillä paljon tehdään, niin tallennetaan luentoja, eli se antaa joustoa myöskin sitten suunnitella sitä omaa päivittäistä ajankäyttöä. Että jos ei pääse syystä tai toisesta, tai on vaikka tuplatekemistä, tuplaopintoja toisella asteella ja meillä sitten, niin voi sitten miettiä, että no keskittyy siinä kohdassa niihin toisen asteen opintoihin ja sitten kuuntelee tallenteen meidän tunneista sitten parempana aikana. Ja meillä arviointi sitten opintojaksoilla on monesti semmoista jatkuvaan tekemiseen perustuvaa, että tentit on vähenevässä roolissa, että niitäkin kyllä on, ja ne on sitten verkkotenttejä. Monesti tarkoittaa sitä, että annetaan vaikka niin kuin tietyt päivät, että 3 päivää aikaa suorittaa tentti, mutta sitten kun se tentin aloittaa, niin sitten se tentti onkin, että 3 tuntia vaikka tai 2 tuntia aikaa sitten tehdä se tentti, mutta päivän saa itse valita. Se on yksi esimerkki, että on niitä muitakin. Opettajat voivat itse päättää, miten toteutuksia sitten tekevät. Ja paljon tehdään ryhmätöitä, eli meillä on erilaisia projekteja ja siellä on sitten omat etätilat. Opiskelijat voi monesti itse valita. Discordia paljon käyttävät opiskelijat ja oikeastaan on käytetty niin paljon tietojen käsittelyssä, että se on myöskin nyt sitten tietyllä tapaa levinnyt myöskin meidän opiskelijakunnan käyttöön, erityisesti nyt tässä viime keväänä, kun etäilemään jouduttiin ja sille koetettiin, tai ovat koittaneet miettiä, että miten sitä yhteisöllisyyttä saadaan jaettua ja opiskelijoiden kohtaamista autettua etänä, niin se Discord on ollut semmoinen, jota on siellä sitten paljon käytetty. No, tämän taisin näyttää silloin tai joulukuunkin infossa, eli näitä tradenomiin työnimikkeitä, niin tuossa en lähtenyt nyt päivittämään sitä, että tämä on tosiaan joululta kerätty, niin se voisi siellä uusiakin olla, mutta tuossa on meiltä valmistuneita opiskelijoita, millä nimikkeellä he tällä hetkellä työskentelevät, ja otin sinne nytten noita suomenkielisiä, on yrittäjä ja tietopalvelusuunnittelija. Varmasti voi olla, että on suomalaisilla nimityksillä muutenkin, mutta nyt sitten saattaa olla, että LinkedInissä on haluttu sit käyttää englanninkielisiä. Mutta toki meidän niin kun ala on sellainen, että se englanti on hyvin voimakkaasti siellä mukana ja
yritykset on monesti monikulttuurisia. Ja pakko sanoa tähän väliin, että ei se ruotsikaan siellä, niin kuin, jos ajatellaan, että ollaan täällä Joensuussa ja itärajalla ja Ruotsi on meillä kaukana, emme sitä joka päivässä työssämme tai opiskelussa kuule välttämättä, mutta niin vaan viime vuonna yksi harjoittelija, kun tuli sitten kehityskeskustelun harjoittelun jälkeen, niin hän toi esille, että sain muuten puhua ruotsiakin harjoittelussa, että ei me nyt sekään, ei ole nekään opinnot mennyt hukkaan nimenomaan täällä joensuulaisessa IT-alan yrityksessä, että kannattaa toistaa kotimaista kieltäkin harjoitella. Ei tiedä koskaan milloinkaan siihen törmää. Ja tässä tuo OPS 2017 tiivistettynä. Miksi tuossa on 2017, niin silloin on tehty viimeksi semmoinen suurempi OPS-uudistus ja silloin mukaan tuli tämä yhteistyö Savonian ammattikorkeakoulun sekä Itä-Suomen yliopiston ja Karelian ammattikorkeakoulun välille, jossa ruvettiin niin kuin tarjoamaan tämmöisiä yhteisiä ICT-polun opintoja. Tuossa näkyy se rakenne suunnilleen, kun tuonne aikaisemmin kerroin, että 3,5 vuotta kestää opinnot meillä, jos haluaa silleen niin kuin niin sanotusti normiajassa valmistua, niin yleensä se menee sitten, että lukuvuosittain tehtäisiin silloin laskennallisesti 60 opintopistettä ja lukukaudessa, eli puolivuodessa, niin olisi sitten 30 opintopistettä. Opetussuunnitelmaa kun seuraa, niin saa opinnot 3,5 vuoteen. Toki meillä opiskelijat tekevät, he hyödyntävät kesäopintoja ja saavat sitä kautta sitten nopeamminkin opintoja valmiiksi. Toisaalta sitten taas osalla saattaa olla vaikka niitä töitä siinä sitten rinnalla, niin sitten viivästyy, että käytetään vielä se viimeinenkin vuosi, eli 4,5 vuotta sitten olisi, kun ilman mitään erillistä hakemusta, niin se opiskeluoikeus. Ja tuossa näette tämmöisellä tummanvihreällä nuo pakolliset opinnot, että niitä on kuitenkin aika paljon. Eli ensimmäinen vuosi mennään ihan kaikille samalla tavalla, 60 opintopistettä. Ja 15 opintopistettä on siellä ohjelmointiopintoja. Eli nyt kun puhun tietysti ajatellen että ketä meille on tullut nyt väylään, niin ohjelmointiosaamista sieltä toiselta asteelta on jo ollut ja tullut, että osa on sitten näytölläkin tehnyt näitä opintoja. Mutta nollatasolta meille saa tulla opiskelemaan, että ohjelmointiosaamista ei vaadita, mutta semmoinen valmius on hyvä olla, koska aika rivakkaa tahtia mennään kyllä eteenpäin. Mutta meidän näkemys on se, että IT-tradenomin tulee tietää ja ymmärtää ohjelmoinnin perusasiat, vaikka itse ei ohjelmoijaksi sitten työssään koskaan rupeaisikaan. Mutta ymmärrys, mitä taustalla tapahtuu, on tärkeä. No sitten toisessa vuonna, niin siellä on myöskin näitä ydinopintoja. Täällä ydinopinnoissa on niitä projekteja, ja kun tuolla nyt on sitten tämmöinen täydentävä osaamisen opinnot, 15 opintopistettä, niin siellä tulee sitten valintoja 3 eri vaihtoehtoon, ja projekteja sitten pyritään suuntaamaan sillä tavalla, että ne niin kun täydentäisivät myöskin sitten niitä valintoja. Että sanotaan, että jos on peliohjelmoinnin opintoja valinnut, niin silloin toimeksianto olisi projektissa peliin liittyvää. Ja nämä ei ole missään järjestyksessä, että mä mietin, että loogisesti olisi fiksua, että täydentävä osaamisen opinnot olisi tuolla alussa, koska minä kuvittelen, että vuosi alkaisi täältä. Toisen vuoden syksyllä aloitetaan sitten ne valinnaiset opiskelut ja nyt keväällä ykköset tekevät sitten niin kuin niitä ilmoittautumisia kursseille, niin siinä kohdassa he käytännössä valitsevat, että mitä opintoja he aikovat sitten syksyllä niin kuin itselleen noista täydentävän osaamisen opinnoista ottaa. No kolmas vuosikin mennään sitten aika lailla kaikille samalla tavalla, jos opetussuunnitelmaa uskotaan. Syksy on siellä varattu harjoittelulle. Eli tuosta 49 opintopisteestä niin 30 opintopistettä on harjoittelua. Meillä on puolen vuoden harjoittelu. Mä mietin, että teillä
jos oikein on ymmärtänyt, niin työssäoppimisjaksoja on sillä tavalla vähän lyhyempiä ja useampia. Meillä se on mahdollista niin kuin yksittäisellä opiskelijalla, jos esimerkiksi haluaa vaikka, että tehdään jo ensimmäisen ja toisen vuoden välillä senä kesänä osan harjoittelusta, niin sekin onnistuu. Mutta pääsääntöisesti pyritään siihen, että jos opiskelijalla vaan on mahdollisuus, niin käyttäisi sen 1,5 vuotta kokonaan harjoitteluun, jolloin saisi sitten semmoisen syvällisemmän kuvan sieltä tietystä yrityksestä, sen toimintaympäristöstä, työskentelytavoista. Aika monta siis harjoittelua paikkaa poikii siinä saman tien myös sen tulevan ensimmäisen työpaikan. Että sillä tavalla on selkeästi niin kuin huomannut, että myöskin se harjoittelu, jotka harjoittelupaikkoja tarjoavat, niin heillä on niin kuin ajatus siitä, että he tulevat rekrytoimaan ja etsivät itselleen sitä työntekijää, joka jatkaa siinä sitten harjoittelun jälkeen. No sitten täällä on tämmöinen vähän kummallinen valinnaiset ammattiopinnot, niin meillä on tuohon kolmanteen vuoteen sitten keväälle jätetty tämmöinen 10 opintopistettä ja ne on niin kuin, että voit valita 10 opintopistettä siinä kohdassa, mutta nyt ne valinnat tulee tehdä sitten sen mukaan, että jos olet peliohjelmointia valinnut, niin sitten siellä on ne tietyt peliohjelmointiosaamista syventävät opinnot tarjottuna ja sitten joista sitten voit valita ja sitten digitaaliseen liiketoimintaan vastaavalla tavalla. Ja sitten jos on valinnut ICT-polun, niin sieltä sitten on tuossa kohdassa kevään opintoja aikaa tehdä. Kerron kohta lisää niistä valinnoista. Ja sitten neljännen vuoden niin pakolliset ydinopinnot, siellä on 16 opintopistettä. Se on opinnäytetyö, 15 opintopistettä ja 1 piste ammatillista kasvua. Eli täällä kun on tämmöisiä vähän kummallisia lukuja, ammatillinen kasvu, opinnot, eli semmoista, että tarkastellaan sitä osaamisen kehittymistä ja mietitään sitä, miten sitä omaa ammattitaitoa tunnistaa ja miten sitä osaa sanottaa sitten ja markkinoida ulospäin niin sanallisesti kuin kirjallisestikin, niin käytännössä sellaisiin asioihin ja siihen ammatillisen identiteetin kypsymiseen, niin on sitten noita opintoja myöskin ja se jatkuu täällä ihan alusta tuonne neljänteen vuoteen saakka. Ja tuolla on sitten täydentävä osaamisen opinnoille myöskin tilaa, että mitä sitten onkaan valinnut, niin sieltä siinä on mahdollisuus jatkaa. Ja tuossa nyt niminä en lähde näitä luettelemaan sen enempää, mutta vuosittain, eli teema ja tämmöinen osaamisprofiili, mitä ensimmäisen vuoden jälkeen niin meillä ajatuksena on, niin olisi tuo ICT-projektin osallistuja, eli pystyy toimimaan ICT-projektissa ja tuomaan oman työpanoksensa siihen ensimmäisen vuoden jälkeen. Ja semmoinen, mikä täällä, tai oikeastaan väyläopiskelijoita, niin kuin teillä menee juuri näin, jos lähdette väylään. Opiskelijat, jotka hakeutuvat meille tutkinto-opiskelijoiksi yhteisvalinnan kautta, niin suorittavat tämän johdatustietojen käsittelyalan 5 opintopistettä niin valintakurssina. Eli se on meillä valintakurssina, eli yhteisvalinnan kautta, jos haet meille, niin tulet suorittamaan tuon siinä sitten hakiessasi. Ja hyväksytyt suoritukset laitetaan jonoon ja sieltä sitten se määrä, mitä opintopaikkoja on, niin parhaat valitaan. Ja siinä on ensimmäiset 5 opintopistettä suoritettuna jo. Mutta väylän kautta tulevat, niin syksyllä tekevät sitten tämän kurssin opintoihinsa liittyen. No toinen vuosi. Sitten toisen vuoden jälkeen on jo ICT-projektiosaaja ja siellä on profiloitumista näiden täydentävän osaamisen opintojen kautta. Minä nyt niitä viittaan, mutta ne tulee seuraavaksi tässä. Ja huomatkaa, täällä on silloin, että meillä on 5 opintopistettä ruotsia. Ne on tässä toisen vuoden aikana
suoritettavana ja jo ensimmäisenä vuonna sitten niin kuin tehdään tämmöinen lähtötasotesti ja siellä on ruotsin kieleen myöskin sitten tämmöisiä niin kuin orientoiva kurssi, että voi käydä ja harjoitella sitä ruotsia etukäteen. Vastaavalla tavalla englannista unohdin sanoa, että meillä on joka vuosi ensimmäinen, toinen ja kolmas vuosi on 3 opintopistettä englantia ja siihenkin on olemassa semmoinen preppava kurssi, jonka voi suorittaa. Mutta että siinä on meidän kieliopinnot. Toki noihin täydentävän osaamisen opintoihin meillä on sitten muitakin kieliä tarjolla, jos haluaa opiskella kieliä lisää, mutta nämä on meillä niin kuin tutkintoon pakolliset kielet. Ja nyt noihin täydentävän osaamisen opintoihin. Mainitsinkin nuo 3 jo, mutta vähän, että mitä ne niin kuin tarkoittaa, niin nytten meillä on ensimmäisen vuoden opiskelijoille tulossa ensi maanantaina info, jossa nämä 3 niin sanottua suuntautumista esitellään tarkemmin. Ja näihin meidän opiskelijoiden ei tässä vaiheessa ole tarvinnut niin kuin kilpailla tai hakea, että me ei olla määritelty, että peliohjelmointiin pääsee 8 ihmistä ja digitaaliseen bisnekseen 8 ihmistä ja niin edelleen, vaan se, että mikä kiinnostaa ja mihinkä kokee niin kuin soveltuvansa parhaiten, niin pidämme maanantaina infon esitellen nämä paremmin. Ja nyt huhtikuussa, kun meille tehdään syksyn opintoihin ilmoittautumisia, niin sitten opiskelija valitsee ne kurssit, joita hän haluaa ja hän pääsee niille kursseille. Sellaista olen itse niin kuin ohjaustyössä kyllä mainostanut, että tuo peliohjelmointi ja sovelluskehitys, jos ei ole näitä ohjelmointikursseja käynyt, erityisesti olio-ohjelmointia tai muitakaan, niin tulee kyllä hankaluuksia. Että kyllä tuolla sitten on niin kuin oletus, että nyt ne osataan ne asiat. Ja se, että vaikka ei nyt ihan täydellisesti osaa, niin ei sekään haittaa, mutta se ymmärrys on jo siellä olemassa. Taito kyllä harjaantuu, kun sitä tehdään. Mutta että kun on niitäkin tapauksia, että opiskelija on nimenomaan ajatellut, että hän menee peliohjelmointiin, mutta sitten, että olio-ohjelmointi oli liian vaikeaa, niin mä jätin sen kurssin kokonaan pois. No mitä siitä seuraa? Ei pärjää kyllä sitten tuollakaan. Et sillä tavalla niin kun koitetaan niin kun miettiä yhdessäkin niin kun niitä valintoja ja että mitä kannattaa sitten erityisen ahkeraan opiskella sitten tässä ensimmäisen vuoden aikana. No sitten on tuo digitaalinen liiketoiminta. Tämäkään ei ole niin hirveästi semmoista, että me ei käydä siellä läpi, että mitä kuuluu kirjanpitoon ja mitä se on niin kuin se yritystalous ja niin edelleen, vaan enemmänkin niistä asioista puhutaan, mutta miten nämä tämmöiset erilaiset tietojärjestelmät auttavat sitä liiketoimintaa ja miten sitä pitäisi kehittää ja miten näitä hyödyntää, minkälaisia prosesseja sinne liiketoimintaan kuuluu, niitä pyritään kuvaamaan ja mikä on nykytila, mikä on kehitystila ja tässä tai oikeastaan kaikissa näissä linjoissa, mutta erityisesti tässä niin ohjelmistorobotiikka on myöskin yksi sellainen, jota niin kuin paljon sitten niin kuin pohditaan ja hyödynnetään. Että millä tavalla tietyllä tapaa semmoisia toistuvia, stabiileja niin kun työtehtäviä saataisiin sitten hoidettua tämmöisen ohjelmistorobotiikan kautta. Ja sitä kautta sitten taas vapautettua sitä luovaa työpanosta yrityksen ja liiketoiminnan käyttöön. Ja verkkokauppa, ja siellä pystytetään myöskin heti sitten toisena vuonna ja mitä siihen liittyy, niin myöskin käydään läpi. No sitten on toi ICT-opintopoluopintoja, eli niin kuin sanoin, niin Karelia, Savonia ja UEF, Itä-Suomen yliopisto, niin Kuopion kuin Joensuunkin kampuksen tietojenkäsittelytieteen laitos on tässä mukana, ja tosiaan Savoniasta on tuo tieto- ja viestintätekniikan insinöörikoulutus, ja Kareliasta tämä meidän IT-tradenomikoulutus, niin tarjotaan yhteisesti sovittuja ja yhteisesti suunniteltuja ja opintoja sitten toisillemme. Ja jos ajatellaan, että mitä hyötyä siitä sitten on, niin joka lähtee tähän ICT-opintopolkuun, niin toki siellä saa niin kuin
erittäin hyvää, vahvaa osaamista, mutta sitten myöskin, jos kaikki nuo opinnot käy, niin siellä sitten on mahdollisuus meidän tutkinnon jälkeen miettiä, että lähdenkö jatkamaan niin kuin yliopistoon maisteriopintoihin. Ja tällä hetkellä ei ole vielä suoraa semmoista, että nyt pääset suoraan niin kuin hakemaan muuta kuin haet ja pääset, niin semmoista ei ole, mutta se, että kun haet sinne ja sulla on sitten näyttää, että sä oot tehnyt nämä opinnot jo täällä, niin ne korvataan suoraan sitten sinne yliopisto-opinnoksi, koska ne on ne samat kurssit, mitä sielläkin olisi käyty. Ja pääsee sitten niin kuin sujuvammin ja nopeammin myöskin siellä etenemään sitten maisteriopinnoissa. No sitten tuo kolmas vuosi harjoitteluun tuonne kerroinkin, ja sitten on taas pakollisia opintoja se kevät. Ja sitten neljäs vuosi oli se opinnäytetyö ja ammatillinen kasvu ja täydentävän osaamisen opinnot. Ja monesti sille, että missä kohdassa opiskelijat rupeaa, niin kun, tai miten minä huomaan, että se ryhmä alkaa hajautumaan ja eriytymään, niin toki tulee ensin niin kun se valinnaisuudet siinä toisen vuoden syksyllä. Mutta sitten se harjoittelukohta. Kolmannen vuoden syksyllä niin osa on jo harjoittelun tehnytkin vaikka kesäaikoina, jolloin syksyllä onkin tyhjää. Niin mitä silloin opiskelijat tekee, niin alkaa tekemään jo näitä neljännen vuoden opintoja, ottaa opinnäytetyön ja ottaa täydentävän osaamisen opinnot. Ammatillinen kasvu on sellainen, että se non-stoppina järjestetään koko ajan, että se on hyvä jättää ihan sinne viimeiseksi opinnoissa. Mutta käytännössä meillä on opiskelijoita, jotka ovat nyt tässä kohtaa tehneet jo tämän neljännen vuoden syksyn valmiiksi, eli heillä puuttuu enää kolmannen vuoden kevät. Ja kun harjoittelukin on plakkarissa, niin sitten kolmeen vuoteen ovat saaneet opintonsa tehtyä. Että ihan siinä mielessä voi kyllä nopeuttaa opintoja. No siinä meidän tutkinnon niin kuin rakenne ja pienin vilautuksin noita, että minkä nimisiä opintoja sinne sisältyy, ja mulla on tuolla linkki tässä esityksessä, ja jos haluatte, niin voin laittaa sen sitten teille saatavillekin, jotka on kiinnostuneita, niin sieltä sitten ihan pääsee meidän opetussuunnitelmaan, ja siellä pystyy niitä toteutuksia ja kurssien sisältöjäkin tarkastelemaan niin ihan rauhassa. Mutta faktaa väyläopinnoista, niin tosiaan olen jo tuossa sanonutkin, mutta vielä uudestaan, että tavoitteena on suorittaa ensimmäisen vuoden niitä AMK-opintoja osana toisen asteen tutkintoa. Eli on sovittu, että nämä meidän opinnot käyvät sinne tutkinnon osiksi, ja siitä kannattaa nyt sitten siellä omassa toisen asteen opon kanssa esimerkiksi vielä kuitenkin sitten varmistaa, että onhan näin ja miten se hopsi siellä toisella asteella tehdään, että tämä mahdollistuu. Mutta minusta se on ollut nyt oikein hyvin mahdollistunut, ja meidän opiskelijat ovat ainakin, tai te opiskelijat olette, jotka olette meidän opiskelijoita, niin päässeet hyvin mukaan. Ja tämä tarkoittaisi tosiaan sitä, että se varsinainen tutkinto-opiskelupaikka niin kuin voi hakea semmoisessa erillishaussa, joka on 2 kertaa vuodessa, ja pääsee sitten ilman valintakokeita meille sisälle. Ja meillä itse asiassa, kun sanoinkin, että Leevi on täällä mukana, niin toinen opiskelija, jota pyysin, niin Anna, niin on tehnyt puolessa vuodessa, että 30 väylän, ja hän aloitti tutkinto-opiskelijana tammikuussa. Ja Leevi tekee pidempään meillä opintoja, ja hän sitten aloittaa tutkinto-opiskelijana syyskuussa. Että mahdollisuuksia on. Ja nämä väyläopinnot, niin ne on meidän näkökulmasta niin kuin avoimen ammattikorkeakoulun opintoja, ja hyväksytysti suoritetut opinnot, niin sitten hyväksi luetaan täällä meillä sitten, kun tutkinto-opiskelupaikka on ihan suoraan sitten tutkintoon johtavaan koulutukseen. Ja nykyään meidän järjestelmätkin on sen verran fiksuja, että jotka väylässä on tehnyt näitä opintoja, niin niitä ei tarvitse enää opiskelijan
niin kuin hakea lomakkeilla, vaan se, että kun meillä on tiedossa, että väylä opiskelijana on opiskellut, niin ne kyllä haetaan sieltä sit ihan suoraan sinne hyväksi luetuksi sinne niin kuin tutkinto-opiskeluopetussuunnitelmaan hyväksyttyinä suorituksina. Ja tuo vielä lihavoitona, että yksi opintopiste suunnilleen, se on tuossa pyöristin ylöspäin 27 tuntia, mutta se on noin 26,6 tuntia opiskelijan työtä. Ja tämä on laskettu sillä tavalla, että se ei ole se huippuopiskelija, joka tekee kaiken tosi nopeasti ja ymmärtää heti kaiken, eikä myöskään sitten se, että joka niin kuin vaatii aikaa, tekee hitaammin, perehtyy hitaammin, vaan semmoinen keskijoutusa, niin siltä menee tuo aika. Ja mitä tänä vuonna on kysely opiskelijoilta, ensimmäisen vuoden opiskelijoilta, että paljonko käytät opintoihisi aikaa, niin minusta siinä aika paljon on vähemmän mitä tuo, ja silti opiskelijat tuntuvat ihan hyvin pärjäävän. Toki siellä on sitten molempiin suuntiin vaihtuvuutta, mutta että hyvin tuntuu aika riittävän. Ja tässä vähän kaavakuvana vielä sitä, mitä äsken puhuin siitä, että tehdään ensimmäisen vuoden opintoja. Ja kun sanoin, että Anna on tehnyt niin kuin syksyn opinnot, niin on tehnyt siis 30 opintopistettä, eli ensimmäisen lukukauden tietojen käsittelyn opinnot. Ne ei ihan voi mitä tahansa tosiaan olla tässä väylässä, että ei voi, että kunhan teen 30 opintopistettä jotain vaikka avoimesta, vaan se pitää olla nimenomaan siihen tutkintoon liittyvää, koska silloin se tutkinto opiskelu sujuu sujuvasti eteenpäin. Että kuitenkin tämä on se osaaminen kumuloituvaa ja ihan käytännön kokemuksesta olen huomannut, että jos täältä ensimmäiseltä vuodelta jää näitä ohjelmointikursseja pois, niin on erittäin vaikea lähteä jo keväällä miettimään, että no mä menen sitten kuitenkin sinne käyttöliittymäohjelmointiin ja tiedonhallintaan SQL:ään. Että siellä on sitten semmoista osaamista jo ensimmäisenä vuonna saatu, mikä tarvitaan sinne, tai ensimmäisen vuoden keväänä, mikä tarvitaan sitten sinne kevätpuolelle. Mutta tosiaan tämä punainen kehys täällä on se, että kun on tehnyt nämä ensimmäisen syksyn 30 opintopistettä ja saa hyväksyttyä nämä opinnot sinne toisen asteen tutkintoon ja saa tutkinnon toiselta asteelta, niin silloin on mahdollisuus jatkaa meillä tutkinto-opiskelijana heti suoraan tammikuusta. Toinen vaihtoehto on se, että tekee sitten nämä ensimmäisen vuoden opinnot, eli tuossa on vähintään 55 opintopistettä. 5 opintopistettä tuolla pystyy joustamaan, että jos joku kurssi vaikka ei menisikään läpi, niin se ei ole vielä vaarallista. Mutta ajatus on ihan se, että pääsisi sitten suoraan siitä toisen vuoden niin kuin opinnoista jatkamaan. Ja nimenomaan myöskin se, että pääsee sen saman ryhmän kanssa jatkamaan. Että ihan ensimmäisestä päivästä lähtien lähdetään ryhmättään opiskelijoita, ja silloin niin kuin nämä väyläläiset ei ole sillä tavalla, vaikka he ovat erikoisasemassa siinä mielessä, että on erilainen niin kuin tämä taustalla oleva niin kuin lähtötaso, että ei olla tultu valintakokeen kautta ja on vielä toisen asteen tutkinto kesken ja niin edelleen, mutta muuten opintojen näkökulmasta niin ihan samanlaisia opiskelijoita, ja me emme erottele täällä, että on tutkinto-opiskelijat ja väyläopiskelijat. Emme erottele, kun meillä on polkuopiskelijoita avoimen kautta, että on polkuopiskelijoita. Hallinnolliset asiat, niissä on eri juttu, mutta opintojen kannalta kaikki on sitä yhtä ja samaa, koska se osaaminen tulee näistä opinnoista. No se, että mainitsin tuon ajan, niin tuossa on vielä listaa, että mitä tarvitaan. No väyläopinnoissa, mutta ammattikorkeakouluopiskelijoissa tämä tarkoittaa ihan, tuleepa meille mistä tahansa, niin sitoutumista opintoihin, että opinnoista vastaa opiskelija itse, sitä ei voi sälyttää kellekään muulle sitä vastuuta, ja niin silloin tulee itse miettiä, että onko niin kuin sille opiskelulle aikaa, pystynkö minä niihin sitoutumaan, onko valmis tekemään hommia, koska meillä pitää hommia tehdä, ja
se, että pitää osata hallita sitä aikaa, että jos on päällekkäisyyksiä, niin suunnitella sitä omaa päivänsä sitten, että missä voi niitä tallenteita katsoa, ettei tule sitä oloa, että viikonloppuna mulla on aikaa, mä teen silloin ja yhtäkkiä huomaa, että viikonloppu onkin ihan täynnä ja siellä on jo odottamassa seuraavan viikon niin kuin tehtäviä ja muuta. Tämä oikeastaan voi vähän siinäkin mielessä olla semmoinen, että meillä on joskus nuo työjärjestykset semmoisia vähän harhaanjohtavia, että siellä näyttää, että no onpa vähän tunteja, että ei ole kuin 2 tuntia päivässä tai 4 tuntia päivässä, niin tässä on sitten ihan luppoaikaa. Mutta se ei ole luppoaikaa, siellä on laskettu sille itsenäiselle työskentelylle aikaa ja niitä tyhjiä kohtia on hyvä käyttää vaikka asioiden ennalta opiskeluun ja tutustumiseen, mitä meillä on monesti käänteisessä luokkahuoneopetuksessa, tai sitten niiden harjoitusten tekemiseen. Että opiskelijat, jotka ovat ottaneet sen tavan, että aloittavat 8:00 opiskelemaan ja opiskelevat sinne 4:00, niin kyllä he niin kuin on sanonut, että aika lailla hyvin riittää, ei tarvitse aina edes tehdä 8 tuntia, ja saavat hyvin tehtyä joka päivä jotakin. Ja jää vielä viikonloppunakin sitten vapaata. Mutta se, kun niitä tekee. No sitten tietysti se, että vaikka sanoin, että itse vastaa opiskelijaa ja itse sitoutuu ja miettii ajankäyttöä ja muuta, niin sitä itseohjautuvuutta on myöskin se, että kun tulee haastetta, niin kysyy. Eli jos on epäselvyyksiä, niin aina voi kysyä opettajalta, voi kysyä minulta. Mä oon sanonut, että jos ette tiedä, keneltä kysytte, niin kysykää minulta. Minä etsin sitten sen ihmisen, että kenenkä luota se oikea vastaus löytyy. Ja toki sitten myöskin, jos lähtee väyläopintoihin, niin ehdottomasti sen oman HOPSin kanssa kannattaa sitten niin kuin paljon olla yhteydessä siellä toisella asteella, että meneenhän minä nyt oikein. Koska sitten me ei täällä ammattikorkeakoulussa taas voida niin kuin vaikuttaa siihen, että me tarjotaan nämä opinnot ja kerromme ne reunaehdot, mitkä me vaaditaan, ja sitten taas toiselta puolelta tulee sitten ne ohjeet, että kannattaa hyödyntää niin kuin molempia. Ja silloin niin kuin ei tule semmoisia väärinymmärryksiä eikä epäselvyyksiä, vaan asiat sujuu hyvin. Nyt olen paljon puhunut tuosta, että miten meille väyläopiskelijaksi tullaan, mutta on myöskin olemassa sitten tämmöisiä AMK Plus-näyttöjä. Teille on näytöt tuttuja juttuja, meille ne on vähän vieraampia, mutta meillä pystyy osaamista näyttämään ihan missä tahansa, jos sellaista on, niin opintojaksoissa. Siitä sovitaan opettajien kanssa. Mutta nyt ihan tämmöiseen, niin kuin tähän väyläsysteemiin on sovittu tämmöiset näytöt meillä tarjolle, kun mitä on nämä ensimmäisen vuoden opinnot, eli tai sieltä ensimmäiseltä vuodelta, niin on tämä johdatus ohjelmointiin. Meidän ensimmäinen ohjelmointikurssi, siihen pystyy ilmoittautumaan sen näyttöön. Ja sitten on tuo olio-ohjelmointi, 5 opintopistettä, siihen näyttämiseen voi ilmoittautua. Ja sitten myöskin käyttöliittymäohjelmointiin. Lisäksi sitten vielä ensimmäiseltä vuodelta on tiedonhallinta ja SQL. Ja mä nyt äkkiseltään niin en ole yhtään varma, että muistanko, että kukaan olisi vielä tuohon tiedonhallinta ja SQL-näyttöön ilmoittautunut, mutta näitä ohjelmoinnin näyttöjä on kyllä tehty. Ja siinä on ollut myöskin sit sellainen tilanne, että ainakin aikaisemmin on kuka tahansa meillä opiskelevista, myöskin tutkinto-opiskelijat, voineet ilmoittautua niin kuin näyttämään jo siinä, että kun sanotaan, että syksyllä alkaa johdatusohjelmointiin kurssi, niin opettaja on tuonut esille, että voit tehdä näyttötestin, jos sinulla osaamista jo on. Eli se on minusta ollut sit sama myöskin mahdollisuus sinne AMK Plus-näytölle, että jos ei tässä kohdassa halua ilmoittautua näyttöön, niin se näyttäminen voi olla mahdollista myöskin siellä sitten kurssin alussa. Että niin kuin sanoin, niin näytöt on mistä tahansa
tahansa, niin kun, jos osaamista löytyy ja opiskelija ajattelee osaavansa ne asiat, mitä kurssissa on, niin sovitusti opettajan kanssa. Mutta jos haluatte jo ennakoida ja tehdä valmiiksi asioita ja koette, että osaamista löytyy, niin näihin voi ilmoittautua jo nyt keväällä näihin AMK Plus-näyttöihin. Näistä neljästä opintojaksosta. Ja tarkempia tietoja löytyy tuolta sivustolta vaulaopinnot.fi. Sieltä löytyy nyt kaikki, niin kuin mitä tähän väylään liittyy, eli yleisemminkin kuin mitä nyt kerroin ja muistakin väylistä. Ja sitten tässä on se lupaamani linkki, mutta enpä linkiksi sitä laittanutkaan, mutta jos haluatte siis tämän esityksen, niin korjaan sen. Ja tuossa on näkyvillä sitten tuo, niin kuin miten on opetussuunnitelmaa toteutettu viime syksynä. Valitettavasti vielä ei ole valmiiksi niin kuin se julkaistuna ensi syksyn opetussuunnitelma, niin sen takia tässä on tuo 2020, mutta se on samanlainen. Siellä ei muutoksia tule. Ja tässä vaiheessa ehkä hyvä sanoa, että vuonna 2022 meillä sitten tehdään tai vaihtuu opetussuunnitelma, että kiivaasti teemme uutta. Mutta vielä mennään vanhoilla, eli teitä ei sillä tavalla koskisi se uudistus. Ja nyt päivämääriä, nämä kävin tarkistamassa meidän muistiostamme, jota viimeksi ollaan palaverissa sovittu. Eli tietojen käsittelyn väyläopintoihin, mikäli haluatte ilmoittautua, niin keskustelkaa siellä toisella asteella, että kannattaako, onko mahdollista, olisitko hyvä väyläläinen, ja siihen tarvii semmoisen lomakkeen, niin 30.3. mennessä tulee ilmoittautua näihin väyläopintoihin. Eli syksyllä aloittaisit sitten täällä ammattikorkeakoulussa ekan vuoden opiskelijoiden kanssa, niin osana sitä ryhmää opiskelemaan meillä. Ja sitten AMK Plus-näyttöihin ilmoittautuminen, jos haluaa niihin AMK Plus-näyttöihin erikseen ilmoittautua, niin sama päivämäärä. Ja laitoin vielä tuo yhteishaunkin, eli sehän alkaa huomenna ja 31.3. sitten päästyy. Ja opintopolku.fi on se paikka, missä on, mutta se ei ole nyt se pääasia, että laitoin vaan tiedoksi, että väyläopintoihin on tärkeämmät nyt nämä jutut. Ja tuossa jätinkin, kun viime kerralla Anna ei päässyt, niin hänen terveisensä, no voin mä tietysti laittaa, niin voi lukea niitä Annan terveisiä, mitä kokemuksia hänellä on ollut väyläopinnoista, mutta jos tässä vaiheessa Leevi, haluaisitko kertoa, miltä tuntuu ja muistatko vielä, miltä tuntui aloittaa meillä väyläopinnot? Mitä mietit silloin, kun harkitsit? Joo. No, me muistan ainakin alkuun, että tuommoinen niin kuin ajanhallinta ja tämmöinen tuntuu olevan aika hankalaa ja silleen, mutta nyt niin kuin parin kuukauden päästä se on tuntunut kyllä siltä, että siihen kun saa semmoinen hyvä rytmi ja saa pakottaa itse tiukulla deadlinella, niin opiskelu on tuntunut menemään paljon paremmin, että hankalaahan se alussa ei ole oikein tottunut mihinkään tuommoiseen hyvin itsenäiseen ja vastuulliseen niin kuin työskentelylle ja opiskelu. Mutta ajan myötä se on mennyt paljon paremmaksi. Saanko Levi kysyä semmoisen, että kun tuossa tuo Sanna kertoi siitä, just siitä, miten sitä opintopistettä verrataan siihen työmäärään, että noin 27 tuntia työtä yksi opintopiste. Oletko itse koskaan seurannut, että paljonko sulla menee? Meneekö se niin kuin suunnilleen kohilleen tuo aikamäärä? En ihan niin hirveän tarkasti oikein pystyn seuraamaan, mutta sekin riippuu paljon kyllä kurssista, että jotkut kurssit on ainakin itselle paljon helpompi, että siihen ei mene välttämättä niin paljon aikaa, että jossakin saattaa mennäpä enemmänkin, mitä tuo on se 27 tuntia, mikä se olikaan. Että se riippuu paljon kurssista. Mm. Onko siellä ollut jotkut opinnot, jotka on ollut sinun mielestä semmoisia erityisen niin kuin, tavallaan helppoja ja jotkut työläitä, että sulla on kuitenkin datanomi-opintoja kanssa taustalla, eikö niin, että mitä niin kuin koit helpoksi? Oliko paljon semmoisia tuttuja juttuja niissä ja
mitkä on haasteellisempia? Datanomin taustalla ainakin ohjelmoinnin kurssi tuntuu aika helpolta. Ainakin se ensimmäinen ohjelmoinnin kurssi oli aika helppo ja tuttu tavaraa, että siellä ei ole ollut hirveästi uudempaa tavaraa. Ja, no vaikeampia on sitten varmaan nuo, mitä nyt oli, että mitkä ei ollut ohjelmointikursseja. Me en muista tarkalleen mitä kaikkea siellä oli, mutta siellä oli aika paljon uudempaa. Et niitä ei ole käyty niin paljon sitten aikaisemmin. Ollaan siellä jonkun verran, mutta ei nyt niin paljon, mitä esimerkiksi ohjelmoinnin kurssissa ollut. Miten sä oot kokenut ne kieliopinnot? No meillä ei vielä ollut kuvasta englantia, mutta englanti on tuntunut ihan hyvältä ja siellä on ollut aika paljon ryhmätöitä. Että se on suunnilleen hyvin. Joo, ootko sitä valmentavaa English refresheria joutunut käymään tai käynyt? En ole käynyt. Enkä mielestäni meni vaan suoraan tuohon ihan mikä siinä perus englannin kurssi. Niin justi. Niin, sulla on muotoutunut siis tämä vuoden väylä ja Anna tosissaan lopetti väyläopinnot puolen vuoden jälkeen, niin miten sulla niin kuin etenee sitten täällä Riverian päässä, että siihen oli varmaan joku syy, että et vielä siinä joulun jälkeen tai tammikuussa siirtynyt sitten tutkinto-opintoihin. Ja mulla ei muutama kurssi mennyt silleen, kun olisi pitänyt, niin mä ajattelin, että mä venytän sitä, että saan sen tietyn osaamispisteen määrän siltä. Mutta ei se nyt Riverian puolta, että se on vaan, että ei ole mitään ihmeempää, että ilmoitellaan vaan, että me vedän pidemmän ajan tuota, siis katsotaan sitten silloin, kun tämä silloin onko se niin kevät loppu? Kyllä. Miten sulla on niin kuin esimerkiksi tämmöiset, nyt kun sä oot vielä Riveria opiskelija, sullehan kuuluu ilmaiset ruokailut ja tällaiset vielä niin kuin tuo lounas ja muutenkin nämä niin kuin ikään kuin tämmöiset, mitä Riveria opiskelijoille kuuluu, näitä etuuksia, niin miten, ootko sinä käynyt syömässä jossain meidän koululla vai ootko saanut siitä sitä ateriakorvausta vai millä tavalla se on hoitunut? No siitä minä en tiedä, koska minä en käy koululla, minä enää melkein vetänä melkein kaiken. No sitten kannattaa muistaa, että sulla on mahdollista hakea sitä ateriakorvausta. Niin, mutta on mulla semmoinen mat käydä siellä, että en nyt sen takia ikinä käynyt. Niin joo, no se varmaan hoituu kyllä ilmankin, että tarvii tulla paikan päälle, että kannattaa jutella. Okei. Eli joka tapauksessa siihen tavallaan, kun sitä siihen ateriaan on oikeutettu, niin on mahdollista se hyöty ottaa itselle siitä. Joo. Pitäkö? Joo, nopeasti tuohon sanon sellaisen, että tosiaan nuo sillä toisella asteella on se ilmainen ateria, mutta se ei koske meidän kouluja, että silloin on niin kuin tuki siitä, että käydä sitten niin kuin siellä Riverialla syömässä, mutta meillä on sitten sellainen, että jos haluaa maksaa tai jos on tuo ateriakorvaus, josta ei ne puhu, niin meillä niin väylä- kuin polkuopiskelijatkin, jotka tulee meille opiskelemaan, niin on saaneet semmoisen niin kuin ateriatukikortin, että on neuvoteltu sitten noiden meidän kahden ruokalan kanssa, että saa sitten niin kuin sillä opiskelijahinnalla syödä sitten meillä, minkä maksaa sitten niin kuin nämä muut tutkinto-opiskelijat, että se on kuitenkin vähän halvempi, mutta tokihan jos ajattelee, että maksaa muutama euro ja saa ilmaisen ruoan, niin kyllähän se sitten se ilmainen ruoka on parempi vaihtoehto. Ja jos tosiaan, Levi on siellä omassa kodeissa syönyt tai omalla kustannuksella, niin voit sitten tosiaan vaikka se oma valmentajan kanssa sopia ja puhua siitä, että onko sitä ateriakorvausta mahdollista hakea. Tai siis sinulle kuuluu se kyllä, että sinulla on mahdollista se homma hoitaa. Kyllä, joo. Jarkko on välillä tässä äänessä. Kiitoksia vaan Sannalle hyvästä erinomaisesta pohjustuksesta. Nämä opiskelijoiden terveydenhuoltopalvelut ja muut tämmöisessä tilanteessa, jos näihin väyläopintoihin lähtee, niin meillähän on tietysti toisen asteen puolella Riverialla omat tukipalvelut olemassa, terveydenhoitajat ja tämän tyyppiset, mutta sitten tämmöisessä väylätilanteessa, niin mikäs on tilanne tämmöisessä? Ne on nimenomaan siellä toiselta
asteelta. Kyllä. Eli meidän puolelta tulle. Kyllä. Kyllä. Eli Riveria opiskelijoita, kun vielä ollaan, niin kaikki tavallaan tämmöiset asiat, mitkä on muillakin opiskelijoilla, niin jatkuu edelleen samalla mallilla, että on mahdollista hyödyntää meille. Ja samaten jos tulee jotain matkakorvausasioita tai semmoisia, mutta nyt ei varmaan kukaan hirveästi liiku mihinkään. Joo, ei, että tosiaan, että meillähän niin kuin opiskelijat ovat avoimen opiskelijoita, eli silloin niin kuin se, toki meilläkin niin kuin sit taas on ne tuki kyllä heille, mutta se on korkeakoulussa on vähäisempi tuki, että kyllä meidän niin kuin sillä tavalla suosittelen käyttämään niin kuin sitten sitä toisen asteen, mutta toki ollaan pidetty sitten palavereita niin kuin yhdessä ja on jossain tapauksessa meidän kuraattori ollut sitten myöskin sitten toisen asteen kuraattorin kanssa yhteyksissä, mutta nämä on niin kuin harvinaisia, mutta se, että toiselta asteelta on niin kuin ne opintososiaaliset tuet. Tässä on minun jatkuva haun ryhmästä 3 opiskelijaa, Simanaisen Jukka ja Erno ja sitten Panu. Onko teillä mitään herännyt kysyttävää täällä innokkaana? Pojat tuli tänne kuuntelemaan näitä juttuja ja on ollut tässä pitkin viime syksyä ja talven asiasta tässä puhetta. Niin Eipä tässä nyt ole hirveästi tullut kysymyksiä, että aika hyvin on tullut kaikki esille tuossa, että siitähän sen sitten näkee, että jos siihen väylällä lähtee mukaan, että mitä se sitten tulee konkreettisesti olemaan. Niin. Tuossa voisi noita AMK-näyttöjä ja AMK-plus-näyttöjä miettiä tuo Java-ohjelmointi, mitä meillä nyt on ollut tuossa syksy ja talvi ollut, niin siinä olisi yksi semmoinen tärppi, mistä voisi niin kuin miettiä, jos tälle polulle nyt sitten kuka päättää lähteä, niin se voisi olla semmoinen helpompi palanen ala, kun siitä startataan, että toki varmaan jotain joutuu siihen vielä täydennyksiä tekemään ja katsomaan, mutta mitä aikaisempia, onko se vielä Eero, Mönkkösen Eero niitä opettanut vai onko se joku muu? No meillä on nyt vaihtunut opettajia, että Eero on pitänyt ja on ollut poissa ja on tulossa, että mä en yhtään nyt osaa sanoa, että kuka pitäisi näytön, mutta meillä on tullut uusia opettajia ja muuten, mutta se, että jos näyttöön niin kuin ilmoittautuu, niin sitten katsotaan, että kuka sen hoitaa. Niinpä. Vai oliko Jarkolla vielä kesken? Sen verran vielä tuohon, että se muistelen tuossa vuoden parin takasta yksi tuommoinen näyttö, niin Eeron kautta, niin silloin ja varmaan se nytkin onnistuu niin kätevästi. Ne materiaalit ja kurssit opiskelijat saivat niin käyttöönsä ja nähtäville, että mitä siellä edellytetään ja vaaditaan ja puuttuuko jotakin osaamista. Ja kyllä niitä suorituksia sieltä taisi silloin tulla jollekin opiskelijalle. Mutta ihan varten otettava vaihtoehto opiskelijoille tiedoksi tuo väylä juttu. Että. Joo. Semmoista toivon, että kun mä en nyt muista sitä lomaketta, kun siellä välillä on ollut, että ilmoittaako AMK plussaan vai opiskelijaksi, että vaikka lisää tietoihin sitten, että osallistu näyttöön, koska muuten meillä ei ole täällä, että onko nyt tulossa syksyllä opiskelemaan vai näyttöön tekemään jotakin opintojaksoa, mutta en uskalla luvata sitä, että saako niitä aineistoja tai muuta. Eero kertoi viimeksi niin kuin sellaista tietoa, että joku opiskelija täällä oli jäänyt sitten näyttö kesken, koska oli kuitenkin ymmärtänyt väärin, oli alkanut tekemään kaikkia niitä tehtäviä, joita siellä oli siellä kurssilla, eikä pelkästään sitä näyttöä. Ja sitten just ajattelin, että vielä näytän täältä niin kuin väyläopintojen sivulta myöskin nämä asiat, että tavallaan niin kuin puhuttiin tuosta ilmoittautumisesta ja näistä kuvioista, niin täällä vähän niin kuin kertauksena ja täällä on niistä AMK plus näytöistä myöskin. Eli nyt siis se ilmoittautuminen näihin niin kuin joko tähän puolen vuoden tai vuoden väyläopintoihin on siis tämän kuun loppuun mennessä.
ja samaten niihin AMK plus näyttöihin tämän kuun loppuun mennessä. Eli vaikka olisitte niin kuin ensi syksynä miettisitte, että voisi lähteä niitä puolen vuoden väyläopintoja tekemään, niin voisi jo aloittaa sitä urakkaa tekemällä esimerkiksi sitten sen vaikka ensimmäisen opintojakson sillä näytöllä, vaikka tämä ohjelmoinnin perusteet tai jonkun muun. Ja täältä pääsee tosissaan kurkkimaan niitä, mitä se pitää sisällään. Ja näinhän se on, että se taitaa olla ainakin, mitä minä olen näistä kuullut näistä näytöistä, että sieltä saa sen koko paketin käyttöön, mutta ei ole tarkoitus, että niin kuin tehdä niitä kaikkia harjoitustehtäviä siitä opinnosta, vaan jos sen niin kuin homma on jo hanskassa, niin sitten tehdään ne tietyt näyttötehtävät sieltä ja sillä saadaan se suoritus, että just niin kuin tuossa oli puhe, että niin on tämmöisiä kokemuksia siellä ollut. Ja sitten en tiedä, mitä te olette ajatellut tekevänne niin kuin tyyliin ensi kesänä, niin sitten täällä väyläopinnoissa on myöskin kesän opintotarjonta olemassa. Eli tuossa kun puhuttiin noista valmentavista kieliopinnoista, eli jos on esimerkiksi sellainen niin kuin tunne, että vaikkapa Ruotsin tai Englannin kanssa, niin saattaa olla korkeakoulussa haastetta, niin, niin näitähän voisi nyt niin kuin esimerkiksi ensi kesänäkin jo opiskella. Eli niin täällä on tämmöisiä Rautalanka Ruotsia ja English Refresher, tämmöiset opintojaksot tarjolla, myöskin ensi kesän tarjonnassa. Ja näihin ilmoittaudutaan 30.4. mennessä. Ja nämä opintojaksot on sellaisia, että kun tuossa Sanna kertoi, että voi hakea sillä puolen vuoden opinnoilla tutkinto-opintoihin, eli sillä ensimmäisen 30 opintopisteen suorituksella, niin nämä myöskin niin kuin lasketaan mukaan siihen 30 opintopisteeseen. Eli siinä on niin kuin mahdollisuus myöskin, että vaikkapa joku niistä opintojaksoista, vaikka syksyopinnoissa ei sitten menisikään läpi, mutta jos on suorittanut nämä, niin siitähän voi tulla siitä huolimatta se 30. Että tämmöinen vielä niin kuin mahdollisuus tässä on niin kuin myöskin. Ja ennen kaikkea sitten, että jos vaikka esimerkiksi se ruotsi ei ole maailman vahvin tällä hetkellä, niin siitä varmasti on hyötyä sitten, että näitä on niin kuin etukäteen opiskellut. Kyllä. Niin tämä. Joo, ja sitten vielä niin täältä löytyy siis sitten, tämä on nyt se vauylaopinnot.fi ja IT Tradenomi väylän sivu, missä nyt ollaan, täältä sitten myöskin niin kuin kerrotaan siitä, että missä tilanteessa on esimerkiksi se 30 opintopistettä voisi olla ihan riittävä, eli opiskelisi vain sen syyslukukauden näitä tradenomiväyläopintoja ja milloin voisi olla sitten järkevää vaikkapa niin kuin jatkaa sitten koko vuoden väyläopinnoissa. Eli niin kuin tuossa kun Sanna selitti myöskin sitä, että tässähän on idea tietenkin se parhaimmillaan, että minkä ryhmän kanssa on näitä väyläopintoja suorittanut, niin pystyy sen saman ryhmän kanssa jatkamaan niitä opintoja eteenkin päin. Ja sillä tavalla niin kuin tavallaan pysyä siinä ryhmässä matkassa, että jos on valmistumassa niin kuin jouluna meiltä, niin silloinhan voisi olla hyvinkin järkevää, että suorittaisi vaan sen syyslukukauden opinnot niin kuin väyläopintoina. Ja hakisi erillishaussa marraskuussa tutkinto-opintoihin, jolloin voisi aloittaa tammikuussa siellä Kareliassa jo ihan tutkinto-opiskelijana. Mutta jos ei vielä olekaan valmistumassa niin kuin siinä joulunvaihteessa, vaan se valmistuminen menee keväälle, niin jos pystyy jatkamaan niin kuin sen kevätpuolenkin vielä täällä opinnoissa, niin sitten edelleenkin pystyy seuraavana syksynä jatkamaan sen saman ryhmän kanssa opintoja. Ja silloin vaan niin kuin se haku, niin kuin Leevillä on, niin on sitten tässä kevään erillishaussa. Että toki sitten myöskin tämä kakkosvaihtoehto on mahdollinen, että jos niin kuin tekee sen 30 opintopistettä syksyllä, ja vaikka onkin valmistumassa vasta seuraavana keväänä, mutta jos esimerkiksi sen seuraavan syyslukukauden ajattelisikin jo muutenkin, että pitää mennä armeijaan tai haluaa olla töissä tai muuta, niin silloinhan se jouhevasti niin kuin etenee se opintopolku siitä huolimatta, kun jos ne opinnot olisi aloittamassa tutkinto-opinnoissa sitten silloin seuraavaan tammikuussa. Eli niin kuin jatkaisi niissä opinnoissa siitä kohtaa, mihinkä on väyläopinnoissa jäänyt, mutta silloin on se ryhmä vaihtunut, ettei enää voi niin kuin sen saman ryhmän kanssa niin kuin jatkaa. Et nämä on nyt yritetty, nämä HOKS-vaihtoehdot tuohon tuolla tavalla purkkaan. Kyllä, eikä se ole vaarallista, että joutuu toiseen ryhmään tai pääsee toiseen ryhmään, että toki
tulee vieraita ihmisiä, mutta mä olen ymmärtänyt, että meillä joka tapauksessa alkaa sillä tavalla niin kuin ryhmät liueta. Et ihmiset hopsaa paljon asioita ja muuta, ja sitten Leevi varmaan osaisi paremmin niistä tuutoreiden opiskelijoille tarjotuista Discord-ryhmistä sanoa, mutta mun ymmärrys on se, että siellä on ihan aktiivisena meiltä jo valmistuneitakin ihmisiä, että tykkäävät olla mukana ja kuulin nyt syksyllä on ollut kanssa meiltä ihan viimeisen vuoden opiskelijoita mukana jo fuksien kanssa tuolla ulkona tutustumassa, että sillä tavalla meillä on mukava henkitikolla, että ei olla aina niin pelkästään oman ryhmän kanssa. Ryhmät on hirmu iso ja ei sieltä kaikkia edes opi tuntemaankaan, mutta sillä tavalla, että niin kuin ei kannata sitäkään pelätä, että entäs jos minulla ei ole tämä ryhmä, vaan se on kuitenkin sitten, että miten ne omat opinnot siellä etenee kaikista sujuvimmin. Kyllä. Ja tuossa oli tosiaan nähtävillä nyt sitten myöskin se syksyn ja kevään niin kuin opintojen, mitä ne opinnot on, ja sitten myöskin yritetty avata, että miten niitä sijoitetaan tänne meidän ammatilliseen perustutkintoon. Eli ideanhan siinä on joka tapauksessa, että opiskelemalla tuolla korkeakoulussa noita opintoja, niin sitten myöskin täällä ammatilliset opinnot etenee samaa matkaa. Vielä täällä väyläopintojen sivulla, niin täällä on sitten se ilmoittautumislomake myöskin. Eli täällä ylärivillä on tämä ilmoittautumislomake, eli ihan yhtä lailla, niin kuin vaikka haluaisit nyt lähteä tekemään jo vaikka nyt keväällä niitä AMK+-näyttöjä, tai kesäaikana vaikka niitä kieliopintoja, tai sitten ensi syksyksi ilmoittautua niihin puolen vuoden tai vuoden väyläopintoihin, niin se on tämä lomake, millä se ilmoittautuminen tehdään. Täällä on siis niin kuin omaa kohtansa näille yksittäisille opintojaksoille, eli tänne voi kirjata, jos haluaa esimerkiksi sitä AMK+-näyttöä suorittaa, tai niitä kesäaikana vaikka niitä kieliopintoja, ja sitten täällä on erikseen kohta puolen vuoden väyläopintoihin, ja periaatteessa samalla lomakkeella voi tehdä ne kaikki ilmoittautumiset, jos vaan tietää, että niin kuin mitä kaikkea haluaisi tässä nyt niin kuin opiskella. Tämä oman opon kanssa täytetään sitten tämä lomake, ja opo lähettää se eteenpäin. Eli tämmöinen idea, mutta toki sitten kannattaa sen omaa valmentajan kanssa myöskin jutella. Ja täällä sitten kerrotaan myöskin, että miten se prosessi siitä eteenpäin lähtee. Eli sen jälkeen, kun se ilmoittautuminen on lähtenyt, niin sitten sinut rekisteröi jää sinne Karelian avoimen ammattikorkeakoulun opiskelijaksi. Ja sulle tehdään omat tunnukset ja opiskelijanumerot sinne, ja saat sitten sähköpostilla ne tietoosi, ja sitä kautta pääset niihin opintoihin sitten niin kuin kiinni.